Rauman kohdeturvasta Jari Hevonkoski, terve. Olisiko aika kohdistaa huomiosi turva-alan asioihin? Me koulutamme vuosittain eri alojen ammattilaisia niin tuli- kuin turvallisuutta vaativiin työtehtäviin. Meiltä saat tiukan tietopaketin aina pykäläviirakosta keskeisiin vaaratekijöihin ja niiden torjuntaan. Meillä myös turvalaitteiden myynti, asennus, riski- ja turvallisuuskartoitukset. Korin, yrityksen ja vapaa-ajan turvallisuus, kamera, kulun, rikos- ja hälytysjärjestelmät, tulityövartioinnit. Otahan yhteyttä. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Mennäänkö sulla vielä kauan? Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeiles nyt. Morjes. Rauman Lukon superpesiskausi jatkui Raumalla maanantaina, kun vastaan asettui Viinijärven urheilijat. Ottelu pelattiin poikkeuksellisesti jo puolen päivän aikaan kello 12. Kyseessä oli niin sanottu koululaisottelu, kun raumalaisia ylä- ja alakoululaisia oli kutsuttu katsomaan pesäpalloa. Paikalla oli huikeat 1649 katsojaa. Katsojat saivatkin melkoisen näytöksen. Ensimmäisellä jaksolla raumalaiset joutuivat taipumaan vierailleen niukasti juoksuin 3-4. Toisen jakson Lukko vei niminsä puhtaasti 5-0. Jakson hienoin näytös oli Mia Karppasen lyömä kunnari, joita ei Raumalla ole juuri nähty. Karppasen kunnari valoi omin rutkasti itseluottamusta, mikä näkyi jakson lopputuloksessa. Supervuoropari tasattiin juoksuin 2-2 ja näin olikin aika siirtyä kotiutuskisaan, josta muodostui yksi ehkä kaikkien aikojen pisimmistä Raumalla nähdystä kotiutuskisoista. Lisäpistettä käytiin yrittämässä peräti 40 kierroksen edestä ennen kuin Lukon naiset ratkaisevat niminsä 3,5-tuntiseksi venyneen ottelun. Kotiutuskisa päättyi lopulta Lukolla juoksun 7-6. Raumalaisista kovimmassa kunnossa olivat ykköspalkittu 3 juoksua tuonut Mia Karppanen ja 2 juoksun kirjauttanut Iida Ranne sekä kakkospalkittu Iida Möttönen. Lukko jatkaa otteluitaan seuraavaksi tulevana keskiviikkona Jyväskylässä. Kotona raumalaiset pelaavat seuraavan kerran 4.6. paikalliskamppailussa Poria vastaan. Sinistrander, Sieppari, Mevu, no pesäpallo ehkä 1, ei siinä muuta oikein kauheasti kerkeä tekemään. Kiva kesäpeli ja joukkuelaji. Kyllä se on Lapualta tuo Kyläkausen Enni on aina ollut esikuva. No Kyläkausen Enni on ehkä just. Mikäs olisi? Kyllä kaikki noi menevät suomi-poppibiisit on ehkä parhaita. No mulla ei ole mitään tiettyjä sellaisia rituaaleja, että ehkä kävelylenkki tuossa ennen peliä ja vähän musiikin kuuntelua, että ei mitään erityistä. No kyllä se oli varmaan se, kun noustiin ykköspesiksestä superiin ja sitten B-tyttöjen pronssit, niin ne on ehkä ollut tähän mennessä ne parhaimmat. No nyt kannattaa tulla katsoa uudistunut nuori nopea joukkue ja vähän Kootalahdessa on vielä uutta vielä niin kuin pelijohtajan ja joukkueenkin lisäksi, että kannattaa tulla paikan päälle katsomaan.
Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta, nopeutta, nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Joo, että siinä ekalla jaksolla olisi tarvinnut niin joukkojen pystyä parempaa, että ei riitä se, että no sisäpeli kulki, mutta tai silleen, että saatiin niin tilannet kyllä, mutta sitten kotiutus oli tosi vaikeet siinä. Ja en mä sitten toisen jakso kunnarista, että en mä nyt varsinaisesti kunnari yrittänyt, että siihen 3. luvun paikkeelle yritin lyödä, että että pääsis edes ykkösellä, kun ei Rauma tunnetusta kunnareja kierretä. Tuliko sekin sitten tehtyä? Joo. Katoin, että kyllä siinä hyvin sattui hiekalle menemään se pallo ja vieri sitä pitkin, että melkein mitä tahansa muuta alustaa vasten, niin se olisi pysähtynyt aikaisemmin. Onnittelut kunnarista ja onnittelut voitosta. Kiitos. Sitten vierasjoukkueen ykköspalkittu Niina Härkönen. Teillä tosiaan tuplareissu alla ja eilen otitte voiton ja tänäänkin välillä näytti, että tulee voitto, mutta ei ihan loppuun asti riittänyt. Joo, tämmöisiä jännitysnäytelmiä on nyt pelattu muutama. Että tosi iso harmitus se toinen jakso suurimmaksi osaksi vastustajan niillä suorituksilla niin karkas meiltä jo aika alkutekijöissä, mutta sen jälkeen oli aika paljon jossitteluvaikkeja, mutta sitten kun se menee noille kotarikierroksille, niin siinä voi käydä oikeastaan miten vaan. Okei. Onko lehdistöllä tytöillä? Niin, ja taisi olla aika monellekin uran pisin peli. Joo, todellakin. Millaista sitä oli pelattu? No, kyllä mä tuossa totesin, että kyllä sydänkohtauskohdat tulee, jos tää jotenkin päätyy. Että kyllä on en ole varmaan ikin näin pitkään pelannut. Et on ollut pitkiä kotareja, mutta ei kyllä ole kestänyt ikin näin kauan. Toi nyt teki oman toi syöttötuomari tuomitseminen meidän lukkarisyötöistä, että kun on matalaa ja asennot että se on ihan mielenkiintoista, että se teki siitä aika jännä, kun joka lyöjä tuli suunnilleen aina yksi väärä sit siihen alle ennen kuin pääsi lyömään, niin totta kai se siinä vaiheessa lyöjä saa helpompaa syöttöä, niin ulkokenttäkin täytyy suorittaa paremmin. Onneksi tää nyt kääntyi meidän voittoon. On tää kivempi voittaa tämmöinen pitkä peli kuin hävit. Mitäs joku varmaan huomasi, että kello oli 2, niin katsomot tyyliin? No, se ehkä vähän jopa helpotti, että ne pienet piti niin kauhean hälinää ja semmoista siellä, että ei oikein tahtonut kuulla mitä tuolla niinku tai ulkopelissä varsinkin, että ei kuulu niinku mitään huutoja, oli vähän semmoista. Mutta en mä tiedä, hienoa se oli, kun ne oli paikan päällä, et iso kiitos siitä. Onko kiitokset kaikille. Saatte mennä loppuverryttelyyn ja jatketaan pelijohtajien kanssa. Okei, otetaan Antin kommentit ensin. Tosiaan teillä oli tämmönen tuplareissu ja sitten tämmönen viikolla päiväpeli ja koululaisottelu, miltä se kuulosti jo ennakkoon, kun tämmöistä lähdettiin suunnittelemaan. No kyllähän se meille kaikin puolin passasi, että kuitenkin pitkä matka täältä tuonne Itä-Suomeen ja kuitenkin keskiviikkona heti taas seuraava peli, niin kaikki lepoaika mitä saadaan eteen, niin totta kai kaikki on kotiin päin. Siinä mielessä ihan hyvin ja muutenkin sanotaan näin, että tuplareissu Antiin on siis aina jää paljon jossiteltavaa pienistä asioista, mutta
päällisin puoli on tyytyväinen, mutta enemmänkin olisi ollut tarjolla vielä tänään. Tai ylipäänsä kahtena päivänä. Puhuit tuossa ennen peliä vähän, että tulee tiiviissä tahdissa tämä toinen peli, että ensimmäiseen on ehtinyt viikon vähän niin kuin valmistautua ja toinen tulee jo heti nopeasti, että näkyykö se tänään? Kyllä se ehkä vähän näkyy, että ei pystytty ihan samalla intensiteetillä perehtymään sitten vastustajaa, mihin olisi, niin kuin ollaan totuttu, että sieltä tuli tietyllä tavalla pääsivät meidän kenttään kyllä hyödyntämään, mutta en nyt silleen sanoisi, että se sitten tätä peliä käänsi missään nimessä, että kyllähän meillä oli niinku, no tietenkin nämä superkotarit on aina tämmöisiä vähän arvapeliä, että miten ne kääntyy, mutta meillä oli niin monta ratkaisun paikkaa olisi ollut tässä Superbosta lähtien jo, että kyllä siinä vaan itsemme saadaan kyllä tänään kyllä soimavaa, että ei pysty ottamaan. Niin, en tiedä. Opimme tietenkin paremmin kuin ei mitään, mutta kyllähän tämä on. Okei, ja sitten kotijoukkueen pelijohtaja Petri Kaijasenko. Onko sulla ollut uralla näin pitkää peliä aikaisemmin, vaikka paljon olet viuhkassa ollut? No ehkä kestolta on ollut näin pitkään joskus, mutta ei tällaista, että näin montaa kotaria pelata ole kyllä ollut. Täytyy olla pirun tyytyväinen voitosta. Eka jaksoa, niin kuin Mia tuossa sanoi, niin me tehtiin ihan hyvin tilanteita ja sitten annettiin kyllä niistä 4 juoksusta, mitä kaveri se eka jakson sai, niin annettiin ehkä pari vähän halvasti ja sitten tosiaan oma kotiuttaminen meitä tökki siinä ekalla jaksoa. Oli semmosia mummonloikkia, niin kotiutuslyönnit semmosia, että kaverin niin ei tarvitse oikeastaan muuta kuin ottaa pallon kohdalta kiinni ja niin oli puhetta tauolla, että pikkasen pitää niin lähteä rohkeammin lyömään ja ainakin kovempaa ja lähteä niin ihan oikeasti lyömään sitä palloa ja se nyt sitten osittain toteutui tietenkin tuommoinen hurmos tulee päälle, kun heti eka lyö kunnan, niin auttaa sitä peliä avaamaan. Supervuorossa 2 kertaa oli paikka kakkoselle tehdä ratkaiseva palo ja voittaa jo siinä se peli. Ensin kiinniotti ja petti palloa kakkospesälle ja sitten myöhemmin vähän niin keskellä kenttää niin pallo pysyy liian kauan vähän räpylässä eikä koskaan tullut heittoa. Niin olisi niin ollut paikkoja meillekin toiselta katkaista se, että tämä nyt oli tämmönen peli, jossa tähdet pomppi molemmille joukkoille välillä ja sitten loppujen lopuksi se pomppi meille niin sen viimeisen ratkaisevan kerran. Oltiin valmistauduttu erittäin hyvin mun mielestä tähän otteluun. Pelottiin jopa, että oltiinko valmistauduttu niin tavallaan liiankin. Meidän mielestä oli liian monta päivää aikaa tätä valmistautua ja muuta. Ja sitten vielä muutama painotus eilisen pelin nähtyä, niin tehtiin mallia saada suomalaiselle ja siihen mä oon tyytyväinen, että me saatiin saada aikaisemmin kuitenkin tänään kiinni. Ja no, kaikki näki sitten aika paljon, mitä tässä pelin luonteessa oli niin tänään olennaista. Ei ole ihme, jos tästä maasta lukkarit loppuu junnutasoa myöten, jos tärkeintä on se, että keksitään joku syy niin syötön väärässä antamiseen. Sen mä ymmärrän, että jos syöttö on matala, se on matala. Mutta jos syöttö kotiutuskin on asennoton, niin silläkin ei ole mitään merkitystä lyömisen kannalta. Mä tiedän, että säännöt on sääntöjä, mutta lukkarit loppuu tätä myötä. Pyysalo voi viedä terveisiä myöskin eteenpäin, että pelataan jossain vaiheessa sitten ilman lukkareita tätä sarjaa niin että mä oon nyt nähnyt tämän Lingmanin viheltävän tällä kaudella 3 peliä ja 1 Ulvilassa ja 2 täällä meillä. Ja terveisiä tuomaramien tekijöille, toivottavasti ei tarvitse enää nähdä. Katsomusta voin katsoa. Käsittämätöntä. Ei muuta. Tuleeko Kimmo? No se on meidän joukkueen sisäisiä keskusteluja ja hänen ja mun välisiä keskusteluja. Me käydään ne läpi nyt sitten seuraavaan peliin. Täytyy katsoa ensin tuomarilla, ketä siellä on.